Elikkä varastosta löytyi pari vanhempaa kiinaripakettia. Lähetäs kokeilemaan, mikä näistä on paras. Sitten löytyy myös tällainen, jossa ei ole pakettia mukana. Mikään tämä mahtaa olla? Ensimmäisenä rakettitukun iso kiinalainen. Sehän paukahti. Sitten ytykiinari. Onkohan tämä parempi? Se oli hyvä. Sitten tää viimeinen, mikäs tämä on? Voi kyllä paukahtaa kovempaakin. No ei ollut kovin hyvä. Kiitos kun katsoit, kerro mikä oli paras. Ja muista tilata kanava.